AK Turvatek tarjoaa turvatekniikkaa osana luotettavaa turvakumppaniverkostoa. Yli 20 vuoden kokemuksella asennamme laadukkaat murtohälytinlaitteet toimintavalmiiksi kotisi tai yrityksesi tiloihin. Tuotevalikoimaamme kuuluu helppokäyttöiset ja toimintavarmat kameravalvontajärjestelmät myös asiakkaiden itse asennettaviksi. Seuraamme tekniikan kehitystä ja uusimmat tuoteinnovaatiomme tarjoavat välineitä muun muassa asiakasvirtojen hallintaan, lämmityksen ohjaukseen sekä riistanvalvontaan. Erikoisosaamisemme liittyy vankan verkko-osaamisen lisäksi ammattivideopuolen valvontakameroihin. Saat meiltä medical-kamerat, digitaalitallentimet ja videotykit. Valvontajärjestelmämme voidaan lisäksi yhdistää Securitas-palveluihin. Lisätietoa monipuolisista turvaratkaisuistamme www.turvatek.fi. AK Turvatek on ammattitaitoinen turvakumppanisi Riihimäen ja Hyvinkään kunnissa sekä ympäröivillä alueilla.